Terve! Viime kerralla meillä jäi niin sanotusti vähän vika päällä tähän koneeseen ja katsotaan jos tällä kertaa saataisiin se korjattua. Ja saatiin tehtaalta vähän ohjeita. Elikkä sehän herjäs viimeksi, että tää painin ei olisi taka-asennossa. Niin kuin näkyy, niin se on stopparia vasten. Eli se on. Niin tehdas meinasi, että tää tarvitsisi nyt kalibroida uudestaan, kun tässä on asentotunnisti, joka tunnistaa ton puun paksuuden. Ja se käyttää sitten tätä automaattista korkeussäätöä tähän halkaisuterään. Niin siihen pitäisi olla joku oma työkalu. Katsotaan onko se tuolla laatikossa. Jos ei oo, niin mulla on pieni haisu, että kuinka sen saa tehtyä ilman sitä. Niin kurkataan mitä tuolta laatikosta löytyy. Onneksi ei oo yhtään jäässä mikään näistä. Tommosia on. Ei on ne. Johtoja on. Letkuja. Kai se täällä näyttäis kuulkaas olevan. Tämmönen. Elikkä tää pitäis nyt laittaa tähän näin. Ja sitten ajaa tää tähän ekaan koloon ja kalibroida ja sitten siirtää tohon toiseen koloon ja kalibroida sitten toi toinen ääripää. Mutta mä tarviin siihen vähän käyttövoimaa, eli tarvii hakea toi traktori tuolta sisältä. Tehdään se tässä ensin. No niin, kone pitää niin kamalaa ääntä, että mä puhun tähän nyt voiceoverina päälle. Eli tossa on toi rauta nyt paikallaan ja nyt mä laitan siihen vähän sokkia, että se pysyy paikallaan. Tosin huomasin, että eipä ne ole välttämättömät. Siinä pysyy kyllä ilmankin, mutta laitoinpa nyt aluksi kuitenkin. Ja nyt ajetaan se tuohon ensimmäiseen koloon noin. Eli tää on ilmeisesti se maksimipaksuus. Sitten käännetään toi rauta toisinpäin. Noin, ja nyt ei mulla ole enää niitä sokkia siinä. Nyt se ajoi sen tonne takaisin ja nyt on sitten minimipaksuus varmaan kalibroidaan tässä, kun se on melkein tuolla toisessa ääripäässä. Sitten ajetaan takaisin tuolta ja täältä nyt sitten on kalibrointi tehty. Ja tässä vähän koitetaan toimiiko se. Eli täältä valikoiden kautta tapahtuu toi kalibrointi sitten. Ja nyt testataan vähän, että toimiiko se. Ja voilà, kyllähän se näyttää toimivan. Eli aika vähällä selvittiin tällä kertaa.
tässä mä käännän ton pöllin nyt toisin päin, että mä saan ton huonon pään saattua tuolta pois. Myöhemmin mä kyllä hokasin, että se on paljon helpompaa, kun mä vaan siinä tukkipöydällä moottorisahalla vetäsen sen toisen pään ja sitten tän etupään vedän tuolla koneella, niin ei tarvitse pyöritellä noita pöllejä sitten edestakaisin.
Joo, siinä taisi mennä 12 minuuttia. Oli säkit täys. Mun piti tuolta sahata noita huonoja päitäkin vielä. Sielläkin meni varmaan toista minuuttia. Niin sanotaan sinne 10 minuuttia 2 säkkiin, niin ei huono. Ei huono. Nonni. Siinä olisi nyt puut aika lailla tehty. Noi on niin mutkaisia, että niitä mä en edes yritä tehdä. Yksi runko on tossa ja pätkä tossa. Sitten mä teen varmaan vähän vielä sekapuuta. Tossa on tommosia isompia kuusia ja jotain haapoja ja sen sellaisia. Niin niitä vielä vähäsen, mutta koivut on nyt tehty. Montakohan säkkiä meillä tuli? Edes kattoo. Siinä on 30 säkkiä. 16 säkkiä. 46 säkkiä tuli tätä kakkoslaatua. Sitten tätä priimaa. Niin no tässä ei oo kun 11 säkkiä. Et semmonen vajaa 60 säkkiä yhteensä. On se nyt jotain. Niin, ja mä en tiedä, onko mä ollut jotenkin epäselvä vai onko se jäänyt vaan multa sanomatta, mutta siis nämä puut, mitä me nyt on tässä tehty tästä ylivuotisesta koivusta, niin tätähän nyt ei siis todellakaan myydä minään priimana, vaan kakkoslaatuna ja halvemmalla hinnalla, ja tietysti ilmoitetaan asiakkaalle, kelle näitä tarjotaan, että minkälaista tavarasta on kyse. Mutta pääsääntöisesti tää on ihan kovaa tää puu. Ja tässä pinnassa nyt on vähän tämmöstä sientä. Että ei tää mitenkään huonoa puuta oo. Se ei välttämättä ole ihan yhtä nättiä. Varsinkaan missä on pinta ollut kuoresta rikki. Tommosta. Mutta niin kuin muutenhan tää on ihan käypää tavaraa. Tämmöstä vähän on, mutta jos siellä nyt jotain mun asiakkaita niin tätä sattuu kattelee, niin tätä voi kysellä sitten, jos tämmönen tavara kiinnostaa, niin kyllä tätä tässä nyt on. Joo, semmonen pieni tarkennus vielä asiaan. Mitähän meillä on täällä? 38,5 kiintoa. No joo. Muistaakseni mä ton nollasin, kun mä aloitin. Et jos siinä kun tuli 60 säkkiä ja vähän alle 40, niin se olisi
alle 2 heittokuutioa per kiinto. Ja tostakaan nyt ei tiedä kuinka tarkka toi on. Mä sanoisin, että siinä on plus miinus 15%. Ehkä enemmän miinus 15%. Täällä on vähän näitä pätkiä. Ihan kaikki puut ei sentään tostakaan mahu, että 2 tämmöstä möllikkää täällä on, mikä jäi sitten tekemättä. Saattaa olla, että noille pätkille on kanssa joku juttu tossa sit tulossa, mutta katsotaan sitä vähän myöhemmin. Niin eipä tässä kai sitten tän kummosempaa. Mä teen vielä loppuyhteenvedon sitten, kun mä saan kaikki puut tehtyä, niin katsotaan vähän mitä mieltä mä tosta koneesta sitten oon. Ei muuta tällä kertaa, niin se on moro.